kaikki menee sinne kanjoniin. Mennään vähän matkaa sitten. Tässä varmaan menee tuossa alhaalla. Joo. Mutta tuossa oli tonne päin. Ei, kun tuossa on nuoli. Kato eteessä. Mitä? Selvitäänköhän me siitä? En tiedä. Täällä on ihan saatanan kuuma. Onko? On. Me voidaan vähän matkaa mennä. Me ollaan menty vähän matkaa, että meidän kartta kääntyy ympäri. Onks tää joku lenkki? Mulla ei puhelin. Mulla on. On, siis tää oli pyöräinen. Oliks se lenkki? Joo. Okei. Okay. 1,25 No eihän se sinänsä ole paljon, jos ajatellaan, että paljonkohan me on tultu tuosta. Sitä me ei sano, että mä en usko, että me ollaan ihan hirveästi tultu, kun me tultiin alaspäin tuosta. Niin. No, paljon se on kilsoja? 2 kilsoa. Se ei kyllä pitkä matka. No ei kai. Siis siinä mielessä, että ei varmaan kannata takaisin kääntyä. Ostarille. Häh? Vähän niinku ostarille. Niin, vähän niinku kävelis. Joo. Kotoa kauppaan. Täällä on vaan vähän lämpisen. Kato. Siinä on kuin eläimen jälki. Sekä. Ei kai. Sä voit ottaa siihen kuvan, niin voidaan sit googlettaa. Joo, mä voin nähdä, missä se on. Siin hiekas. Juu. Tää näytä. Ei, mutta tää on, hei, täällä on varjo. Niin. Ei, kun 100 astetta, kun tossa oli 110. Vaat on mikä kanien. Mua pelottaa, kun kaikki muut oli järkeviä eikä tullut. Ai jaa. Ootko juonut vettä? No, en mä nyt vielä. Otatko sä kuvia tosta? Otatko sä kuvia? Onhan täällä hirveästi kengänjälkiä. En mä tiedä, mutta täällä on ainakin ihan viileitä. On. Mä oon täällä. Täällä ei ole ketään muuta. Ei se mitään haittaa. Ei se mitään haittaa. Se on hyvä vaan. Tuo sataa jossain muualla, kun tulee kasvua. Ei tuu. Ei tuu. Eikö? Ei tuu. Siis tää on hieno. Oo. Oh. Oo. Oh. Hyvin kuma ilta. Mikä? Mä pelkään, että jossain talossa on joku. Tää on melkein kuin luola. Tää on hieno. Tää mä kuvaan vähän ylöspäin. Tää? Mä kuvaan vähän ylöspäin. Tällainen kanjoni. Mennään äkkiä. Ai äkkiä. Joo. Tää tulee ihan aukeen. Ja niin, sun tuli kylmä tietysti. Joo. Joo. Oiku tää on hieno. Siis tää kallio on niin hieno. Ja tässäkin pystyy kato käveleen täällä varjossa. Siis mä en tiedä, miten nää voi olla tämmösiä eri värisiä ja raidallisia. Niin. Okei, kamera aika lämmin. Joo. Mitä?
Tässä on viileä ihan. Huomaaksä? Mut ei tuule kyllä yhtä. Tää? Joo. Niin, mullakin valuisi, jos ei mulla olisi lippalakki. Joo. Siellä on nuoli tossa. Mistä se niinku ohjaa tota kanjonin pohjaa pitkin? Niin kato, kun tuollakin on tonne päin nuoli. Se on varmaan, tätähän voi kiertää kummasta suunnasta vaan. Niin voi. Olisiko me kuvitella, että se menee tänne? Tää? Ei kyllä se varmaan tänne mene. On, on. Tuu vaan. Joo. Oranssi. Joo. Kuulet kyllä, että näet. Varmaan sokerin kuulet. Lisko. Tää? Pieni lisko. Oli. Oh. Meni tuonne kiven alle. Hups. Häntä näkyy. Pudottiks? Tossa näkyy hännänpää. Näin. Ai tulee kato ison kiven alta. Niin. Hyvä kuin käärme. No ei. Missä sitten se treili menee? Katot. Tiedäksä? Täällä. Täällä on ihan polku. Ihmisten joo. Tai kengä. Joo, ei oo. Ei oo kenkiä jäänyt tänne. Ja roski. Roskiakin oli. Tähän sentäs vähän tuulee. Täälläkin on mennyt vettä. Oho. Mutta ei voi tuossa treilissä lukin koko ajan, kuinka paljon. Ei oo paljon. Täällä on viitat. Täällä on taas näitä keltaisia. Ai muurahaisia. Ota vaan se huijaa. Höh. Sä vaan määrät. Mä en tehdä.
En tii. Onks kuuma? Mitä? Onks kuuma? Joo. Mä en uskalla juoda mun vettä kaikkea, mä pelkään, että se loppuu. Sit mä kuolen aavikolle. Niinkö? Mä käyn hakemaan autolta vettä. Siellä meni lisko. Joo, tosi pieni. Joo, se meni kova. Joo. Ai niin, sä haet autolta vettä, mä oon kuollut silloin. Ei. Kun sä sanot vähän ennen. Vähän ennen kuin kuollut. Niin. Bussi oli lähdössä, kato. Häh? Ei oo juu. Mitä? Ei oo juu. Sitten ne voi katsoa, kato sieltä kameralta, että mihin asti me päästiin. Me hyydytään tänne. Niin, aivan. Keskelle aavikko. Ja korkkikin on kato auki, se haihtuu. Se oli hetki sit vielä viileä. Kato. Tuo näyttää ihan tehdyltä tommoselta. Ai niin, kukka. Niin. Se on joku aavikkoruusu, mikä lie? Aavikkoruusu. En minä tiedä mikä se on. Joo. Ja tää on hyvä, kun tässä mennään tälle kierretään kato ympyrää, niin tulee joka puolelle. Tuolla hääpäivällä.
höpötä. Olisi helppo päästä Nevadan Las Vegas Sunin otsikoihin. Suomalainen turistipariskunta kuoli traagisesti aavikolle 4-vuotisen häntä. Miestä epäillään rikoksesta. Houkutteli vaimolle aavikolle. Mutta on kyllä lämmin. Paljonkohan täällä on? En tiedä. Mutta ei ole niin kuuma kuin oli eilen tuolla puupöydällä. Niin. Sielläkin tuuli about tämän verran. Että ei tää nyt niinku yli 4 aikaa. Niin, kyllä täs tota päivän voisi kävellä ihan vajaalla vesikulua. Kai käy. Kosteuspyyhe. Mä en kyllä kanna sitä mukana. Se on varmaan ollut steriili ulkopuolelta. Mä voin, että se oli kuivannut jo. Kato, iso lisko. No on. Siihen se meni. Joku alligaattori. Kato, miten se kävelee tolleen. Joo. Sillä tavalla, miten ne krokotiilitkin, kun ne juoksevat. Niin, jalat levällä. Missä se on? Tässä puskas varmaan. Joo, se tulee sinne päin. Tuleeko? Joo. Missä se on? Tuleeko se sinne päin? Tossa. Joo. Kato. Siellä se on. Se pelkää. No niin. Ahdistele. Kai me ihan oikeesti ollaan kohta perillä. Ollaan. Tuntien. Toi näyttää vähän tommoselta lentokoneen ruudulta. Näyttää siellä ikkunoita. Me ollaan nähty villieläimiä täälläkin, me ollaan nähty tulimuurahaisia. Villieläimiä. Ja liskoja. Ei puutu enää kuin kalkkarat käymään. Sellaan paussia loppumatkalle. Vähän ääntä. Kai se menee tosta välistä se treili. Nyt siinä lukee oikein, että se ei ole treili. Ei, kuhan katte. Ei. Mä toin nyt kaikki, jotka näytti käänteeltä, että ei ollut käänteeltä. Joo. Maili on 1,6 kilometriä. Niin. Se on periaatteessa 1,492.
Niin, kun se on 320 metriä. Niin kertaa 2, 320. Eli 1920. Joo. Täällä on joka näkyy rappusia. Moottoripyörä. Ei olla kaukana. Me selvittiin. Uskotko sä, että me selvittiin? Pistä. Joo. Näytät sun kiipeilijän taitos. Siinä on hyvä pito. Noin, siitä niin ylös vaan. Mene. Ylös vaan jalka. Siitä. Mene. Hyvä. Hei. Eikä hajo. Pääsee. Vähän liikaa, ei tuli vähän. Sä päätit, että sä meet sieltä. Joo. Ei ollut semmoista isoa kuoleman riskiä. Joo. Tää oli ihan hyvä, että tultiin näin päin. Tiedätkö miksi? Tää on paljon viileempi. Siellä olisi ollut lopussa se älyttömän kuuma nousu siellä. Tääkin on kato betonia tää reuna. Kato tänne. Sun selkä näyttää hikiseltä. Ei oo. Orava. Miten ne pärjää näin kuumassa? Mitä ihmettä ne syö? En tiedä. Pääseekö tosta kauria? Pääsee varmaan. Pääse. Hyvä Suomi. Älä kompastu. Eh?
Lämmittelen. Ei mitään. Seuraat sen meille. Joo. Täältä pikku kävelemään. Tästäkin valuu tuon tuosta vettä. Silloin kun sattuu sitä. Selvittiin. Selvittiin hengissä. Jonna vähän epäili. No, aika kuuma kyllä. Tuolla oli tosi kuuma. Oliko? Tuolla olisi bajamajat, mutta ei kyllä ole pissahätä. Lähinnä jano on kyllä. Vesipullo tyhjä. No, meillä on täällä. Auto käynnissä. Joo. Ja vettä autossa, joka ehkä on vielä vähän viileä. On se. No niin, selvittiin.